27. syyskuuta 1945. Vastaanottosali Yhdysvaltain suurlähetystössä Tokiossa. Amerikkalainen valokuvaaja on juuri ottamassa kuvaa, joka muutamassa päivässä kertoo kokonaiselle kansakunnalle, että sen tuntema maailma on ohi. Kuvan keskellä seisoo kaksi miestä. Oikealla on Japanin keisari Hirohito, juhlavassa aamutakissa, jäykkänä, pystyssä, kädet sivuillaan, elävä Jumala maasta, joka oli juuri viettänyt 4 vuotta taistelemalla, nälkäisenä ja paloten mieluummin kuin antautunut hänen vuokseen. Koko elämänsä ajan tavallisella japanilaisella ei ollut lupa katsoa häntä ylhäältä alas, kuvata häntä epävirallisesti tai seisoa hänen rinnallaan tasa-arvoisena. Hän ei ollut oman kansansa virallisen käsityksen mukaan aivan tavallinen ihminen. Hän polveutui auringon jumalattaresta. Hän oli jumalallinen. Ja vasemmalla, hänen yläpuolelleen kohoava, seisoo kenraali Douglas MacArthur. Hän ei ole juhlaunivormussaan. Hän kantaa yksinkertaista auki kauluksista olevaa kakipaitaa, ei solmiota, ei mitaleja, ei takkia. Hänen kätensä lepäävät rennosti lanteillaan. Hän näyttää rentoutuneelta, lähes huolettomalta, kuten mies näyttää omassa kodissaan. Hän on keisaria pään verran pidempi, ja valokuva on sommiteltu siten, että eron huomaaminen on mahdotonta ohittaa. Kun tämä kuva saavuttaa japanilaiset sanomalehdet, Japanin hallitus on järkyttynyt. Sisäministeriö yrittää kieltää sen, käskee tukahduttaa sen, koska jumalanaan pitämänsä Japanin Jumalan näyttäminen kääpiöitynä ja epävirallisena vieraan maan kenraalin rinnalla on vanhalle järjestykselle sietämätön nöyryytys. Ja MacArthur vastaa kumoamalla kiellon ja määräämällä valokuvan julkaistavaksi kautta maan. Hän haluaa jokaisen Japanissa olevan ihmisen näkevän sen, koska valokuva sanoo yhdessä kuvassa ja sanaakaan lausumatta sen, mille tulevat 7 vuotta omistetaan todellistamaan. Jumala on nyt pienempi mies. Vanha Japani on ohi. Tänne rakennetaan jotain uutta, ja sen rakentaa mies avonaisen kaulus yllään. Seuraavaksi kuvattu tarina on yksi modernin historian kummallisimmista, ja se on sen arvoinen, että sen ymmärtää kunnolla. Sillä se, mitä MacArthur ja Yhdysvallat tekivät seuraavaksi, ei ollut se, mitä valloittajat tavallisesti tekevät. He eivät liittäneet Japania itseensä. He eivät riistäneet sitä osiin ja lähteneet. He eivät yksinkertaisesti hirttäneet syyllisiä, asentaneet nukkehallinnosta ja palanneet kotiin. Sen sijaan Yhdysvallat ryhtyi tekemään jotain lähes ennennäkemätöntä. Se ryhtyi kurkottamaan kukistetun viholliskansan sisään, kansan, joka oli koko modernin olemassaolonsa ajan ollut militaristinen ja autoritaarinen, ja rakentamaan sen sisältäpäin uudelleen joksikin, jota se ei ollut koskaan ollut. Aseista riisutuksi kansaksi, demokratiaksi, maaksi, jolla on perustuslaki, joka luopui sodasta itsestään. Ja tässä on se osa, joka todella yllättää. Se pitkälti onnistui. Ja suurin osa siitä on edelleen pystyssä tänä päivänä. Tähän on syytä tarttua, koska se on aidosti harvinaista. Sotilaallisten miehitysten pitkä historia on suurimmaksi osaksi epäonnistumisten ja katumusten historia. Valloittaja astuu sisään, pakottaa tahtonsa, ja valloitettu väestö odottaa, joskus vuosia, joskus sukupolvia hetkeä, jolloin se voi heittää kaiken pois. Miehitykset synnyttävät kapinaliikkeitä. Pakotetut hallitukset romahtavat sinä päivänä, kun vieraat joukot lähtevät. Vieraan armeijan hallitseman kukistetun kansan luonnollinen kohtalo on hautoa kaunaansa ja kumota pakottaminen ensimmäisessä tilaisuudessa. Amerikan Japanin miehitys on yksi koko modernin historian suurimmista poikkeuksista tähän sääntöön. Valloittaja lähti alle 7 vuoden kuluttua, eikä se jättänyt jälkeensä kytemää katkeruutta odottamaan purkautumistaan, vaan vakaan demokratian ja läheisen liittolaisen, joka on kestänyt lähes vuosisadan. Miten se tapahtui, ja miksi, ja millä moraalisella hinnalla,
on yksi 15. vuosisadan opettavaisimmista tarinoista. Ymmärtääksemme, miten raunioitunut, nälkäinen, militaristinen imperiumi muutettiin alle 7 vuodessa rauhalliseksi demokratiaksi ja maailman suurimpien talousmahtojen siemeneksi, ja ymmärtääksemme ne ristiriidat ja sattumukset sekä kylmän pragmatismin hetket, jotka sen mahdollistivat, meidän on palattava siihen, mitä mies avonaisen kaulus yllään todella löysi saapuessaan. Meidän on palattava tuhkiin. Osa 1. Aloita siitä, mitä Japanista oli jäljellä myöhäisenä kesänä 1945. Koska tuhon mittakaava on se, mikä tekee kaiken sen jälkeisen lähes uskomattomaksi. Japani oli pommitettu lähes raunioiksi. Sodan viimeisen vuoden aikana amerikkalaiset pommittajat olivat polttaneet yli 60 japanilaisen kaupungin sydämet. Suuri pommitushyökkäys Tokioon maaliskuussa 1945 tappoi noin 100 000 ihmistä yhden yön aikana ja jätti suuren osan pääkaupungista mustaksi tasaiseksi tasangoksi. Ja sitten elokuussa tulivat Hiroshima ja Nagasaki. Antautumisen tullessa noin 40% Japanin kaupunkien kaupunkialueista oli tuhoutunut. Miljoonia ihmisiä oli kodittomia. Eräs amerikkalainen, joka ajoi Tokioon, kuvaili sitä yksinkertaisesti kaupungiksi, joka oli tuhottu tasaiseksi, jossa edes raunioita ei näyttänyt olevan juuri lainkaan. Talous ei ollut vahingoittunut, se oli suolistettu. Lähes 90% Japanin teräksen tuotantokapasiteetista oli pyyhitty pois. Teollisuustuotanto oli romahtanut noin 10% sodan edeltäisestä tasostaan. Kansallinen tuotanto vuodelle oli noin puolet huippuarvostaan. Valuuttaa söi hyperinflaatio, joka pian tekisi ihmisten säästöt lähes arvottomiksi. Ja kaikkein välittömin tosiasia, se joka painoi jokaista yksittäistä päivää, oli nälkä. Sodan loppuessa japanilaiset näkivät nälkää. Tavallinen henkilö sai noin 2/3 ennen sotaa syömistään kaloreista ja kaupungeissa vähemmänkin. Ihmiset kaivautuivat raunioissa etsien ruokaa, vaihtoivat tavaroitaan maanviljelijöille riisistä, ja osa heistä kuoli yksinkertaiseen nälänhätään sen imperiumin raunioissa, joka oli luvannut heille Aasian, ja inhimillinen tuho ulottui kaupunkeja pidemmälle. Japani oli menettänyt sotaan noin 3 miljoonaa ihmistä, sotilaita ja siviilejä yhteensä. Kuolleiden lisäksi olivat elävät, jotka piti tuoda kotiin. Japanin imperiumi oli ulottunut Kiinaan, Koreaan, Manchuriaan, Kaakkois-Aasiaan ja Tyynenmeren saarille. Ja nyt se oli mennyttä, ja kaiken tuon menetetyn alueen halki oli siroteltuna miljoonia japanilaisia, antautuneita sotilaita, siirtolaisia, virkamiehiä, perheitä. Sitä seuranneina kuukausina ja vuosina yli 6 miljoonaa japanilaista piti repatrioida kotisaarille, lähettää takaisin maahan, joka oli jo nälkäinen eikä juuri pystynyt ruokkimaan siellä olevia ihmisiä. Kuvittele se paine, miljoonat lisäsuut virtaavat maahan, jossa olemassa oleva väestö eli 2/3 annoksilla. Tämä oli maa, jonka MacArthur oli saanut käsinsä. Ei vain kukistettu, ontotettu, poltettu ja ylitäynnä romahtaneen imperiumin inhimillistä jätettä. Tapa, jolla amerikkalaiset valitsivat hallita tätä raunioita, oli itsessään merkittävä, ja se on ymmärtämisen arvoista, koska se muokkasi sitä, kuinka syvälle uudistukset pystyivät ulottumaan. Saksassa, toisessa kukistetussa vihollisessa, liittoutuneet hajottivat kansallishallituksen kokonaan ja hallitsivat maata suoraan itse, vyöhyke vyöhykkeeltä. Japanissa MacArthur teki päinvastoin. Hän piti Japanin hallituksen paikallaan ja hallitsi sen kautta, antaen direktiivinsä ylhäältä ja antaen olemassa olevan japanilaisen byrokratian toteuttaa ne. Tässä oli todellinen logiikka. Se antoi suhteellisen pienelle miehitysjoukolle mahdollisuuden ulottua 70 miljoonan ihmisen kansakuntaan käyttämällä tuon kansakunnan omaa hallintokoneistoa. Mutta se myös tarkoitti, että suuri osa vanhasta koneistosta ja
monet vanhoista virkamiehistä, selvisi toteuttamaan oman maansa muutoksen, mikä rakensi oudon jatkuvuuden jopa kaikkein radikaalimpien muutosten ytimeen. Samat virkamiehet, jotka olivat pyörittäneet sotaa, auttaisivat nyt pyörittämään demokratiaa. Ja tähän kaikkeen 30. elokuuta 1945, vain päiviä antautumisen jälkeen ja ennen kuin ainuttakaan rauhansopimusta oli allekirjoitettu, Douglas MacArthur lensi Atsugin lentokentälle Tokion ulkopuolelle. Harkitse tilannetta. Japanilla oli edelleen miljoonia aseistettuja sotilaita kotisaarilla. Sota oli päättynyt radiolähetyksellä, ei mantereen valloituksella. Kukaan ei todella tiennyt, pitäisikö antautuminen, päättäisikö jokin fanaattinen yksikkö jatkaa taistelua, ammuttaisiinko kuuluisa kenraali heti hänen ilmestyessään. Ja MacArthur laskeutui käytännöllisesti katsoen aseistamattomana, tavallisessa univormussaan, maissitupakkapiippu suussaan ja käveli alas portaat kansakuntaan, joka oli juuri ollut hänen vihollisensa, kuin hän olisi saapunut tarkastukselle. Se oli laskelmoitu teatteria, ja se oli myös aidosti rohkea teko, ja se asetti sävyn kaikelle. Valloittaja hallitsisi ei piiloutumalla aseittensa taakse, vaan puhtaan projisoidun varmuuden kautta siitä, että hän oli nyt vastuussa, eikä väittelyä tulisi. Ja tuo hallitsemistapa, läsnäolon ja tahdon kautta pikemmin kuin näkyvän voiman avulla, tuli yhdeksi koko miehityksen omalaatuisista voimakoneistoista. MacArthur ymmärsi japanilaisten kunnioituksen auktoriteettia ja hierarkiaa kohtaan, ja hän asetti itsensä eräänlaiseksi ylivertaiseksi auktoriteetiksi, jopa keisarin yläpuolelle, etäiseksi ja lähes keisarilliseksi hahmoksi, joka ilmestyi harvoin, puhui direktiivien kautta ja projisoi ehdotonta varmuutta. Hän oli turhamainen, teatraalinen ja vakuuttunut omasta kohtalostaan. Ja tässä erityisessä tilanteessa nuo ominaisuudet osoittautuivat vahvuuksiksi. Kukistetulle ja hämmentyneelle kansakunnalle, joka oli tottunut tottelemaan tavallisten ihmisten yläpuolelle asetettua hallitsijaa, annettiin uusi auktoriteettihahmo, joka käyttäytyi täsmälleen kuin hän odottaisi tulevansa totelluksi, ja hyvin pitkälti hän myös tuli. Se antoi merkittävän pienelle miehitysjoukolle mahdollisuuden hallita 70 miljoonan ihmisen kansakuntaa yllättävän vähäisellä väkivallalla. Koko asia nojasi epämukavassa määrin yhden miehen henkilökohtaiseen auktoriteettiin, miehen, jolla oli avoin kaulus paidassaan. Hänen pystyttämänsä koneisto oli epätavallinen, ja se on tärkeää muutoksen muodon ymmärtämiseksi. MacArthurista tuli SCAP, liittoutuneiden voimien ylipäällikkö, titteli, joka viittasi sekä mieheen itseen että hänen alaisuudessaan olevaan pääosin amerikkalaiseen byrokratiaan. Teoriassa miehitys oli liittoutuneiden yhteinen ponnistus, jossa Britannialla, Neuvostoliitolla ja Kiinalla oli neuvoa antava ääni. Käytännössä se oli lähes kokonaan amerikkalainen, ja MacArthurilla siinä oli lähes absoluuttinen valta. Mutta ratkaisevaa oli, että amerikkalaiset eivät hallinneet Japania suoraan siten kuin liittoutuneet hallitsivat miehitettyä Saksaa, halliten sitä itse pala palalta. Sen sijaan SCAP hallitsi olemassa olevan Japanin hallituksen ja byrokratian kautta. MacArthur antoi direktiivejä, ja Japanin valtio toteutti ne. Tämä tarkoitti, että miehitys pystyi ulottumaan syvälle japanilaiseen yhteiskuntaan Japanin omia instituutioita käyttämällä, mutta se myös tarkoitti, että suuri osa vanhasta koneistosta ja monet vanhoista virkamiehistä selvisi hallitsemaan oman maansa uudelleenrakentamista. Syyskuussa 1945 presidentti Truman hyväksyi asiakirjan, joka asetti koko hankkeen 2 suurta tavoitetta. Ensimmäinen oli poistaa Japanilta lopullisesti kyky käydä sotaa. Toinen oli muuttaa se rauhalliseksi, demokraattiseksi, länsimieliseksi kansaksi. Aseista riisua ja demokratisoida. Purkaa sotakoneisto ja rakentaa sen tilalle jotain, joka ei enää koskaan uhkaisi ketään. Sellainen oli tehtävä. Ja aivan ensimmäinen päätös,
jonka MacArthur kohtasi sen toteuttamisessa, oli kaikkein vaikein ja kaikkein ratkaisevampi. Se koski pientä, jäykkää miestä, joka oli seisonut hänen vierellään tuota valokuvaa varten. Mitä teet elävän Jumalan kanssa? Osa 2. Keisarin kysymys oli se saranointi, josta koko miehitys kääntyi, ja tapa, jolla MacArthur siihen vastasi, kertoo kaiken idealismin ja kylmän laskelmoinnin sekoituksesta, joka läpäisi koko hankkeen. Liittolaisilta sekä yleisestä mielipiteestä Yhdysvalloissa ja erityisesti Neuvostoliitosta tuli valtava paine kohdella Hirohitoa sellaisena kuin hän kiistatta oli. Valtion päämiehenä, jonka nimissä hyökkäyssota oli käynnistetty, jonka nimissä Pearl Harbor oli hyökätty, Kiina vallattu ja vangit murhattu. Monet halusivat hänet oikeuden eteen sotarikollisena. Jotkut halusivat hänet hirtetyksi. Oikeudenmukaisuuden tiukan logiikan mukaan oli olemassa vakava perustelu sille, että aivan ylimmäisen olisi pitänyt vastata siitä, mitä hänen auktoriteetillaan oli tehty. MacArthur päätti pitää hänet. Ei tuomita, ei syöstä valtaistuimelta, vaan pitää hänet valtaistuimellaan. Eikä perustelu ollut sentimentaalinen. Se oli armottoman käytännöllinen. MacArthur ja hänen neuvonantajansa olivat päätelleet, että keisari oli yksittäisin tehokkain väline käytettävissä Japanin rauhalliseen hallitsemiseen. Japanin kansalle keisarin sana oli pyhä. Jos keisari hyväksyi miehityksen ja uudistukset, kansa hyväksyisi ne. Mutta jos amerikkalaiset yrittäisivät tai teloittaisivat hänet, MacArthur uskoi, saattaisi maa räjähtää. Hän arvioi, että Japanin pitäminen hallinnassa voimalla vaatisi siinä tapauksessa satoja tuhansia lisäjoukkoja ja avoimen sitoutumisen, ja saattaisi muuttaa yhteistyöhaluisen väestön katkeroituneeksi, kenties väkivaltaiseksi. Joten keisari pidettäisiin, ja hänen auktoriteettiaan lainattaisiin legitimoimaan juuri ne uudistukset, jotka purkaisivat vanhan järjestyksen, jota hän oli presidoinut. Mutta jos Hirohito oli pidettävä, hänet oli muutettava. Jumalan ei voisi jäädä Jumalaaksi. Ja niinpä 1. tammikuuta 1946 Japanin keisari antoi lausunnon, jota on alettu kutsua ihmisyysjulistukseksi. Siinä Hirohito hylkäsi ajatuksen siitä, että hän olisi jumalallinen. Hän julisti, että hänensä ja kansansa väliset siteet eivät riippuneet väärästä käsityksestä siitä, että keisari oli jumalaista polveutuva elävä jumaluus. Noilla sanoilla Japanin valtion teologinen perusta, se, mikä oli tehnyt keisarista koskemattoman ja sodasta pyhän, yksinkertaisesti sivuutettiin. Valtion shintolaisuus, virallinen uskonto, joka oli kietoutunut valtaistuimen ympärille jumaluudella, lakkautettiin. Ja tulevassa perustuslaissa keisari määriteltäisiin uudelleen hallitsevasta Jumalasta joksikin tarkoin valituksi valtion ja kansan ykseyden symboliksi ilman lainkaan hallintovaltaa. Pitele tämän outous mielessäsi, koska se on koko miehityksen ytimessä oleva moraalinen solmu. Mies, jonka nimissä koko katastrofi oli kehittynyt, piti valtaistuimensa, piti henkensä, eikä häntä koskaan asetettu oikeuden eteen. Samaan aikaan Tokion sotarikosten käsittelyt, jotka kestivät 1946 tai 1948, asettivat 28 Japanin ylintä sodan aikaista johtajaa penkille, ja 7 heistä tuomittiin kuolemanrangaistus, ja heidät hirtettiin mukaan lukien entinen pääministeri, kenraali Hideki Tojo. Nämä oikeudenkäynnit, viralliselta nimeltään Kaukoidän kansainvälinen sotilastuomioistuin, olivat Tyynenmeren vastine natsijohdon Nürnbergin oikeudenkäynneille, ja ne kestivät yli 2 vuotta, valtava ja juhlallinen menettely, jonka tarkoituksena oli asettaa maailman eteen se, että hyökkäyssotaa käynnistäneet ja julmuuksissa presidioineet miehet asetettaisiin vastuuseen. 28 sodan aikaisen Japanin ylimmistä henkilöistä tuotiin oikeuden eteen. Useimmat tuomittiin. 7, Tojo mukaan lukien,
vietiin hirsipuuhun joulukuussa 1948. Oikeudenkäynnit loivat tärkeitä ennakkotapauksia kansainväliseen oikeuteen, ja ne asettivat julkiseen kirjanpitoon yksityiskohtaisesti hallinnon rikokset. Mutta niitä varjosti alusta asti tyhjä tuoli, oikeussalin keskellä tuoli, jolla käskyvaltavastuun logiikan mukaan olisi pitänyt istua keisari, eikä istunut. Jokainen penkin takana istunut syytetty oli toiminut viime kädessä sellaisen hallitsijan nimissä, joka ei ollut oikeudessa, jota ei edes kutsuttu todistajaksiksi ja jonka oma rooli pidettiin huolellisesti poissa menettelyistä. Oikeudenkäynnit tuomitsivat välineen ja vapauttivat käden, jonka sanottiin pitäneen sitä. Tänä päivänäkin historioitsijat kuvailevat niitä aidoksi tilinteoniksi ja voittajan oikeudeksi samassa lauseessa, ja molemmat kuvaukset ovat tarkkoja. Palvelijat vastasivat henkilöillään sodasta. Isäntä piti palatseensa. Ja puhdistuksen rinnalla, joka esti noin 200 000 ihmistä julkisesta virasta, oli tummempia sopimuksia mukaan, lukien päätös myöntää koskemattomuus pahamaineisen biologisen sodan ohjelman miehille vastineeksi tutkimustiedoista, säästäen jotkut sodan pahimmista rikollisista, koska heidän tietonsa oli hyödyllistä. Voit kutsua tätä voittajan oikeudeksi, ja monet ovat kutsuneettoja, eikä se ole väärässä. Voit myös kutsua sitä rauhallisen miehityksen pragmaattiseksi hinnaksi, eikä sekään ole väärässä. Molemmat asiat ovat totta yhtä aikaa, ja rehellinen kertomus pitää ne yhdessä pikemmin kuin valitsee mukavan. Miehitys aikoi rakentaa Japanista demokratian, ja se tekisi sen samalla säästäen keisarin ja tehden sopimuksia sotarikollisten kanssa, koska ylivoimainen tavoite oli vakaa, yhteistyöhaluinen, muuttunut Japani ja kaikki muu oli neuvoteltavissa tuon tavoitteen palveluksessa. Keisarin neutraloitua ja hänen auktoriteettinsa turvallisesti lainattuna MacArthur saattoi nyt kääntyä asiakirjan puoleen, joka lukitsisi muutoksen paikoilleen. Ja tarina siitä, miten tuo asiakirja kirjoitettiin, on rehellisesti sanottuna lähes uskomatonta. Osa 3. Tärkein yksittäinen asia, jonka miehitys tuotti, oli Japanin uusi perustuslaki, ja tapa, jolla se luotiin, on yksi minkä tahansa kansakunnan modernin historian merkillisimmistä jaksoista. MacArthur aloitti tekemällä järkevän asian. Hän ohjeisti Japanin hallitusta tarkistamaan vanhan perustuslakinsa vuodelta 889 olevan Meijin perustuslain, joka asetti suvereniteetin keisarille ja antoi kansalle vain vähän todellisia oikeuksia. Hän halusi japanilaisten uudistavan oman perusasiakirjansa, tekevän siitä demokraattisen. Joten japanilainen komitea meni töihin sen parissa, ja varhain 1946 se toi takaisin ehdotetut tarkistuksensa. Tarkistukset olivat lähes ei mitään. Ne säätivät reunoilla. Ne säilyttivät keisarin suvereniteetin ja vanhan autoritaarisen valtion olennaisen rakenteen vain kosmeettisten muutosten kera. MacArthurille ne olivat hyväksymättömät, yhteistyöksi naamioitu kieltäytyminen. Ja hän työskenteli aikarajan kanssa, koska uusi kansainvälinen elin, Kaukoiden komissio, johon kuului Neuvostoliitto, aikoi pian ottaa Japanin perustuslain kysymyksen käsittelyyn, ja MacArthur halusi demokraattisen luonnoksen paikoilleen, ennen kuin he pystyivät puuttumaan asiaan. Joten MacArthur teki hätkähdyttävän päätöksen. 3. helmikuuta 1946 hän käski oman hallitusosastonsa SCAPin sisällä olevien amerikkalaisten upseerien ja virkamiesten henkilöstön kirjoittavan Japanille itse kokonaan uuden perustuslain, tyhjästä. Ja hän antoi heille, hämmästyttävää kyllä, noin viikon tehdä se. Pieni ryhmä, noin 24 amerikkalaista, joista suurimmalla osalla ei ollut erityistä koulutusta perustuslakioppineina, istui salassa alas ja kirjoitti muutamassa päivässä asiakirjan, joka hallitsee Japania tänä päivänäkin. Heidän joukossaan oli 22-vuotias nainen nimeltä Beate Sirota Gordon, joka oli kasvanut osittain Japanissa, puhui kieltä,
ja jolle annettiin tehtäväksi kirjoittaa naisten oikeuksia koskevat määräykset. Hän kirjoitti Japanin peruslakiin sukupuolten väliset tasa-arvotakuut, joita ei tuolloin ollut olemassa suurimmassa osassa maailmaa, mukaan lukien Yhdysvalloissa. Hänen ympärillään hänen kollegansa luonnostelivat perusoikeusluettelon, parlamentaarisen demokratian, kansan suvereniteetin ja keisarin alentamisen symboliksi. Pysähdy kuvaamaan huone, koska sen epätodennäköisyys on keskeistä. 70 miljoonan ihmisen kansakunnan, tuhansia vuosia vanhan sivilisaation kansakunnan perustava laki kirjoitettiin tyhjästä, salassa, muutamassa päivässä, muutaman kymmenen amerikkalaisen toimesta, jotka työskentelivät aikapaineessa miehitetyssä pääkaupungissa. Jotkut heistä olivat lakimiehiä, jotkut eivät. He ammenivat tuntemistaan perustuslaista, amerikkalaisesta mallista ja brittiläisestä mallista ja aikakauden liberaalimmista ideoista, ja he ompivat yhteen, nopeasti, oikeuksien ja demokraattisen hallituksen kehyksen. He työskentelivät lyhyen periaatteiden joukon pohjalta, jonka MacArthur oli laatinut, ja täyttivät lopun kellon alla. Se oli minkä tahansa normaalin standardin mukaan sen suhteen, miten kansakunnat kirjoittavat perusasiakirjansa, lähes järjetön tapa edetä perustuslaki, joka luonnosteltiin sotilasoperaation kiireisyydellä, mikä se tavallaan olikin. Ja asia, jonka he tuottivat tuona improvisoituna viikkona, pysyi elossa kaikkien huoneessa olevien uraa pidempään, pysyi elossa miehitystä pidempään, pysyi elossa kylmää sotaa pidempään ja hallitsee yhtä maailman suurimmista kansakunnista vuosisadalle, jota kukaan heistä ei näkisi. Ja he kirjoittivat yhden artiklan, joka tekisi tästä perustuslaista toisenlaisen kuin lähes mistään muusta maailmassa. 9. artikla. Siinä Japani luopui sodasta ikuisesti kansakunnan suvereenina oikeutena ja lupasi, ettei se koskaan ylläpidä asevoimia, joilla olisi sodankäyntipotentiaalia. Kansakunta omassa perustuslaissaan muodollisesti luopui sodasta itsestään. Rauhalauseke. Onko idea peräisin MacArthurilta vai japanilaiselta pääministeriltä, on ollut kiistanalaista siitä asti, mutta teksti meni amerikkalaiseen luonnokseen ja jäi sinne. Luonnos annettiin Japanin hallitukselle helmikuussa 1946 käytännöllisesti katsoen ota tai jätä ehdotuksena, selkeällä vihjauksella, että vaihtoehto oli pahempi. Japanilaiset olivat järkyttyneitä. He neuvottelivat reunoilla, käännättivät sen japaniksi, vievät sen muodollisuuksien kautta oman eduskuntansa, eli dietin läpi antaakseen sille legitiimiyttä. Ja 3. marraskuuta 1946 Japanin uusi perustuslaki julistettiin, ja 3. toukokuuta 1947 se astui voimaan. Pysähdyn nyt pohtimaan, mitä tämä todella oli, koska paradoksi on huikaiseva. Tässä oli demokraattinen perustuslaki, joka perustui kansan suvereniteettiin ja yksilön oikeuksien suojeluun, pakotettuna kansakunnalle vieraan maan kenraalin toimesta. Ulkomaalaisten kirjoittama. Englanniksi luonnosteltu noin viikossa ja sitten käännetty. Annettu ylhäältä pikemmin kuin valittu. Jokaisen teorian mukaan siitä, miten legitiimien perustuslakien kuuluu syntyä hallittujen suostumuksesta, tämä olisi pitänyt hylätä heti miehityksen päättyessä, repiä nöyryyttävänä pakotuksena heti, kun Japani oli vapaa niin tekemään. Niin ei käynyt. Se juurtui. Japanin kansa omaksui sen, alkoi pitää sitä omanaan, rakensi sen varaan vakaan ja aidon demokratian. Ja tässä on yksityiskohta, joka lopettaa väittelyn. Tuo perustuslaki, jonka muutama kymmenen amerikkalaista kirjoitti viikossa 1946, ei ole kertaakaan muuttunut. Ei ainoatakaan sanaa, lähes 80 vuodessa. Se on yksi maailman vanhimmista muuttamattomista perustuslaeista, ja se luonnosteltiin kiireistöinä tehtävinä miehittävän armeijan henkilöstön toimesta. Rauhalauseke pitää. Oikeudet pitävät. Asia tarttui. Miksi se tarttui?
Se on todellinen arvoitus, ja vastaus sanoo jotain tärkeää koko miehityksestä. Pakotettu perustuslaki säilyy vain, jos sen alla elävät ihmiset päättävät haluta sen, ja japanilaiset yleisesti ottaen halusivat. Militaristiset johtajansa olivat johtaneet heidät katastrofiin, joka poltti heidän kaupunkinsa, nälkiinnytti heidän lapsensa ja päättyi 2 atomipommiin. Halu vanhaan järjestykseen, armeijaan, joka oli hallitsut valtiota, ja jumaluuteen, joka oli pyhittänyt sodan, oli poissa, poltettu pois suurelta osalta ihmistä kaiken muun mukana. Ja uusi asiakirja tarjosi asioita, joita tavalliset ihmiset tulivat arvostamaan rajusti heti kun heillä ne oli, oikeuksia, joita heillä ei koskaan ollut, sanan valtiolliseen hallintoonsa ja ennen kaikkea rauhan lupauksen, perustuslaillisen takun siitä, että heidän poikiaan ei enää koskaan marssitettaisi kuolemaan kenraalien kunnianhimon vuoksi. Rauhalausekkeesta tuli erityisesti aidosti ja syvällisesti suosittu, ja japanilainen yleisö puolusti sitä vuosikymmeniä kaikkia sen heikentämisyrityksiä vastaan. Vieraan maan, kenraalin ylhäältä annetusta perustuslaista tuli käytön ja uskon kautta japanilaisen kansan oma. Se on ero epäonnistuvan ja onnistuvan miehityksen välillä, eikä sitä voida pakottaa. Se voidaan vain valita. Jos tällainen tarina, kansakuntien todellisen uudelleenrakentamisen lähellä oleva, outo, inhimillinen todellisuus, on sellaista historiaa, jota haluat lisää. Videon tykkäys auttaa aidosti sen tavoittamaan ihmisiä, jotka välittävät tästä yksityiskohtatasosta tavallisten otsikoiden sijaan. Se ei maksa mitään ja pitää nämä tarinat oikean yleisön edessä. Mutta perustuslaki on paperin sanoja, olivatpa ne kuinka voimakkaita tahansa. Miehitys ei pysähtynyt sanoihin. Se ulottui japanilaisen yhteiskunnan syvimpiin rakenteisiin siihen, kuka omisti maan, ja kuka piti varallisuuden ja kuka sai äänestää. Ja siellä se toteutti muutoksia, jotka omalla hiljaisella tavallaan olivat jopa 9. artiklaa vallankumouksellisempia. Osa 4. Jos haluat löytää paikan, jossa miehitys muutti tavallisten japanilaisten todellista päivittäistä elämää syvimmin, älä katso ensin perustuslakia. Katso maata. Ennen sotaa Japanin maaseutu oli käytännöllisesti katsoen puoliksi feodaalinen. Suuri osa viljelysmaasta kuului maanomistajille, ja sitä viljelivät vuokraviljelijät, jotka luovuttivat kuormittavan osan sadostaan vuokrana ja elivät jotain lähellä pysyvää velkaantumista. Noin 46% Japanin viljelysmaasta viljeltiin vuokraviljelijöiden toimesta, jotka eivät omistaneet sitä. Tämä oli vanha ja juurtunut maaseudun köyhyyden ja riippuvuuden järjestelmä, ja se oli ollut yksi militaristisen valtion yhteiskunnallisista perustoista, valtava joukko köyhiä, alistuvaismaisia maalaisväestöä. Miehitys mursi sen. 1946 läpiajetun maa-uudistuksen puitteissa poissa olevat maanomistajat pakotettiin myymään hallussaan olevat, pienen rajan ylittävät maat hallitukselle, joka sitten myi maan edullisin ehdoin sitä todellisuudessa työskenteleville vuokraviljelijöille. Luvut ovat merkittäviä. Yli 2 miljoonaa hehtaaria maata vaihtoi omistajaa. Vuokraviljelijöiden viljelemän maan osuus laski noin 46% noin 10%. Noin 3 miljoonaa maatilatalouteen perustuvaa kotitaloutta tuli ensimmäistä kertaa omistamaan viljelemänsä maan. Muutamassa vuodessa asetuksella yksi Japanin vanhimmista maaseudun epätasa-arvon rakenteista purettiin ja sen tilalle luotiin vakaa pieniä maanomistajaviljelijöitä oleva luokka. Se on edelleen yksi kattavimmista ja onnistuneimmista koskaan toteutetuista maa-uudistuksista, ja se sitoi miljoonia maaseutuun perheitä uuteen järjestykseen antamalla heille jotain konkreettista puolustettavaa, omat peltojensa. Maan rinnalle tuli äänioikeus, laajennettuna ihmisille, joilla sitä ei koskaan ollut. Jo ennen MacArthurin virallista direktiiviä, japanilaiset naiset olivat järjestäytyneet äänioikeuden puolesta. Sodan jälkeisen naisliikkeen veteraani
Ichikawa Fusae, oli kerännyt komitean japanilaisia naisia aivan ensimmäisillä viikoilla antautumisen jälkeen vaatimaan asiansa, ja Japanin kabinetin sisällä itsessään, osin näiden naisten vaikutuksesta, päätös myöntää äänioikeus tehtiin tosiasiassa lokakuun alussa 1945, vain päiviä ennen kuin MacArthur antoi laajan direktiivinsä, joka sisälsi naisten vapauttamisen äänioikeuden kautta. Se on yksi niistä paikoista, joissa siisti tarina siitä, että amerikkalaiset yksinkertaisesti ojentivat demokratian passiiviselle Japanille, hajoaa. Japanilaiset naiset olivat taistelleet tästä vuosikymmeniä, ja kun hetki tuli, he tarrasivat siihen. 10. huhtikuuta 1946, ensimmäisessä sodan jälkeisessä yleisessä vaalissa, japanilaiset naiset äänestivät ensimmäistä kertaa. Yli kolmannes kaikista äänistä oli naisten antamia, ja monille yllätykseksi 39 naista valittiin dieettiin tuossa ensimmäisessä vaaleissa. Puolet väestöstä oli tuotu poliittiseen elämään yhdellä iskulla. Myös kouluissa tapahtui muutos, koska miehittäjät ymmärsivät, ettei kansakuntaa muuteta sukupolven ajaksi. Se muutetaan pitkällä aikavälillä muuttamalla sitä, mitä sen lapset opetetaan. Sodan edeltäinen koulutusjärjestelmä oli ollut nationalismin ja keisarin palvonnan keskitetty koneisto, joka porasi kuuliaisuutta ja sotahenkeä nuoreen polveen. Miehitys repi vanhat oppikirjat hajalleen, poisti militaristisen ja äärikansakoululaisen sisällön, hajautti koulujen hallintaa niin, ettei mikään yksittäinen auktoriteetti Tokiossa voisi enää koskaan indoktrinoida koko kansakuntaa ylhäältä, ja rakensi järjestelmän uudelleen enemmän amerikkalaisen mallin mukaan, jonka tarkoituksena oli tuottaa kansalaisia eikä alamaisia. Myös poliisia, joka oli ollut poliittisen sorron työkalu vanhan hallinnon alla, uudistettiin ja hajautettiin. Koko se kontrollin arkkitehtuuri, jota militaristinen valtio oli käyttänyt muovatakseen ja hallitakseen kansansa, purettiin ja rakennettiin uudelleen. Ja sitten tuli hyökkäys keskittynyttä taloudellista valtaa vastaan. Japanin talous oli ollut Zaibatsun hallitsema, jättiläismaisten, perheiden hallitsemien konglomeraattien, kuten Mitsui, Mitsubishi, Sumitomo ja Yasuda, joiden käsissä olivat pankkitoiminta, merenkulku ja raskasteollisuus, ja jotka olivat olleet syvälle kietoutuneina sotaponnistukseen. SCAP ryhtyi hajottamaan niitä, purkamaan holding-yhtiöitä ja hajauttamaan niiden valtaa, siinä uskossa, että taloudellinen demokratia oli välttämätöntä poliittiselle demokratialle, ettei vapaata yhteiskuntaa voisi olla pienen monopolijoukon päällä. Näiden konglomeraattien hallitsevuutta on vaikea liioitella. Pieni joukko sukujen dynastioita oli toisiinsa kytkeytyvien holding-yhtiöidensä kautta hallinnoinut valtavia osia koko Japanin taloudesta. Pankkeja, kauppahuoneita, kaivoksia, telakkoja ja raskasteollisuutta, solmien rahoituksen ja teollisuuden yhteen perheomistuksessa tavalla, joka antoi muutamalle suvulle poikkeuksellisen vaikutusvallan koko kansakunnan taloudelliseen elämään ja sitonut ne läheisesti sotaa ruokkineeseen militaristiseen valtioon. SCAP hyökkäsi tähän hajottamalla perheiden holding-yhtiöt, pakottamalla niiden osakkeiden myynnin ja säätämällä monopolin vastaisen lain 1947, emän pitääkseen tällaiset keskittymät muodostumasta uudelleen. Hetkeksi näytti siltä, että suuret talousmajat murtuisivat pysyvästi. Mutta tämä oli yksi uudistuksista, joita vastakurssi tuli pehmentämään, kuten tulemme näkemään. Hajottaminen aloitettiin, ja sitten, kun amerikkalainen prioriteetti muuttui, hiljaa jätettiin puolinaiseksi, ja seuraavina vuosikymmeninä monet vanhoista nimistä ja verkostoista kokosivat itsensä uudelleen uusiin muotoihin, niihin kuuluisiin japanilaisiin yrityskeskittymiin, jotka auttaisivat ajamaan sodan jälkeistä ihmettä. Miehitys halkaisi vanhan talousjärjestyksen. Se ei lopulta tuhonnut sitä. Vanha aatelisto, perinnöllinen aristokratia, lakkautettiin suoraan. Pitkään tukahtuna olleet ammattiliitot laillistettiin ja niitä kannustettiin.
ja liiton jäsenyys räjähti. Mutta tässä on se kohta, jossa siistin vapauttamisen tarinan on monimutkaistuttava, koska miehitys oli täynnä ristiriitoja, ja rehellinen kertomus nimeää ne. Sama Scap, joka julisti vapaan lehdistön ja ilmaisun vapauden, pyöritti myös omaa sensuurioperaatiotaan, ja yksi asioista, joita se sensuroi hiljaa, oli kritiikki miehitystä itseään kohtaan. Kansakuntaa opetettiin demokratiaan auktoriteetin toimesta, joka ei sallinut itseään kyseenalaistettavan julkisesti. Uudistukset, olivatpa ne kuinka vapauttavia tahansa, pakotettiin ylhäältä vieraan vallan toimesta, eikä niitä voitettu alhaalta japanilaisten itsensä toimesta. Demokratia toimitettiin asetuksella, mikä on aidosti omituinen tapa toimia, ja sitten koko miehityksen suunta kääntyi, koska ympäröivä maailma muuttui. Tätä historioitsijat kutsuvat vastakurssiksi. Ensimmäisessä vaiheessa, suurin piirtein 1947 asti, miehitys oli ollut rankaisemista, purkamista ja demokratisointia, vanhan Japanin hajottamista. Mutta kylmän sodan kovetessa laskelmointi muuttui. Neuvostoliitto oli nyt vihollinen. 1949 kommunistit voittivat sisällissodan Kiinassa. Yhtäkkiä Washington ei halunnut heikkoa, rikottua, aseista riisuttua Japania istumaan kommunistisen Aasian reunalla. Se halusi vahvan, vakaan, vauraaseen, antikommunistisen Japanin, liittolaisen ja linnoituksen. Ja niinpä politiikat kääntyivät. Zaibatsun hajottamista helpotettiin, ja se jätettiin puolinaiseksi. Monet konservatiiveista, jotka oli puhdistettu, tuotiin hiljaa takaisin julkiseen elämään. Ja epäilyn kohde kääntyi niin, että 1950 mennessä miehitys puhdisti kommunisteja ja vasemmistolaisia niin kutsutun punakuristuksen, niitä samoja ihmisiä, jotka se oli kerran vapauttanut. Miehitys, joka alkoi purkamalla vanhaa japanilaista establishmentia, päätyi rakentamaan suuren osan siitä uudelleen, koska vihollinen oli muuttunut, ja Japania ei enää haluttu kukistettuna vihollisena uudistettavaksi, vaan ystävänä vahvistettavaksi. Mikä nostaa viimeisen kysymyksen ja sen, johon tämän videon pikkukuvan uudelleenrakentaminen todella viittaa. Poliittinen muutos oli yksi asia. Mutta miten tällä tavoin rikki oleva, tällä tavoin nälkäinen, tällä tavoin suolistettu kansakunta tuli rikkaaksi? Miten tuhka muuttui talousihmeeksi? Tuo tarina tekee viimeisen odottamattoman käänteen, ja se kääntyy kaikesta huolimatta viereisestä sodasta. Osa 5. 1940-luvun loppuun mennessä poliittiset uudistukset olivat paikallaan, mutta talous oli edelleen katastrofi. Inflaatio raivosi. Musta pörssi oli se, mistä ihmiset tosiasiassa saivat ruokaa, ja maata pidettiin hengissä huomattavasti amerikkalaisten avun turvin. Noin $2 miljardia ruokaa ja apua miehitysvuosina, ero nälän ja suoranaisen nälänhädän välillä. Tuo apu virtasi pääasiassa 2 amerikkalaisen ohjelman kautta, jotka tunnettiin lyhenteistään, toinen miehitettyjen alueiden perushallinnolle ja avulle, toinen taloudelliselle kuntoutukselle, ja varhaisina vuosina se oli kirjaimellisesti se, mikä piti japanilaiset ruoituina. $2 miljardia sen ajan rahassa oli valtava summa, vastaava nykypäivän monien kymmenien miljardien arvo, ja sillä ostettiin viljaa, lääkkeitä ja paljaaseen selviytymiseen tarvittavia raaka-aineita. Mutta apu pitää potilaan hengissä. Se ei tee potilaasta tervettä. Japanin talous 1940-luvun lopulla oli sairas olento, jota pidettiin pystyssä verensiirroilla, ylläpidettynä amerikkalaisella rahalla, hintakontrolleilla ja tuilla, arvottomalla valuutalla ja mustalla pörssillä, tekemässä työtä, johon virallinen talous ei pystynyt. Kaikki ymmärsivät, ettei tämä voinut jatkua, että jossain vaiheessa Japani oli saatava seisomaan omilla jaloillaan, ja se seisominen tulisi olemaan tuskallista. Korjatakseen inflaation miehitys toi paikalle Detroit-pankkiirin nimeltä Joseph Dodge,
ja 1949 hän pakotti läpi brutaalin taloudellisen kurin ohjelman, jota alettiin kutsua Dodge-linjaksi. Hän pakotti tasapainoiseen budjettiin. Hän leikkasi tukia kamppaileville teollisuuden aloille. Hän kiinnitti valuuttakurssin 360 jeniin Amerikan dollaria kohti yhteen kiinteään kurssiin, joka sitoi Japanin maailman kauppajärjestelmään ja muovaisi japanilaisia vientejä sukupolven ajan asettaen hinnan, jolla japanilaiset tavarat myöhemmin tulvivat markkinoille kautta maailman. Dodge-linja pysäytti inflaation, mutta se teki sen tavalla, jolla sellainen lääke yleensä tekee, puristamalla talouden terävään taantumaan. Kysyntä romahtui. Yrityksiä kaatui. Varhain 1940-50 Japanilla oli vakaat hinnat ja pysähtynyt, masentunut talous ja tulevaisuus näytti synkältä. Ja sitten 25. kesäkuuta 1940 Pohjois-Korea hyökkäsi Etelä-Koreaan ja Korean sota alkoi. Japanille, joka istui juuri veden toisella puolella, sota oli taloudellinen verensiirto. Yhdysvallat, joka taisteli suurta sotaa Koreassa, tarvitsi äkkiä valtavia määriä tarvikkeita, kuorma-autoja, välineistöä, materiaaleja, korjauksia, ja edullisin ja läheisin paikka ostaa niitä oli Japani. Amerikkalaisten sotatilauksien tulva vyöryi japanilaisiin tehtaisiin. Hankintabuumi, kuten sitä kutsuttiin, kaatoi rahaa ja kysyntää täsmälleen niihin teollisuuden aloihin, jotka Dodge-linja oli jättänyt hengästymään. Tehtaat käynnistyivät uudelleen rakentaen amerikkalaista sotaa varten naapurissa. Japanista tuli amerikkalaisen Koreassa käymän sotaponnistuksen verstasalue ja varastopaikka. Kuorma-autoja ja ajoneuvoja tilattiin ja korjattiin japanilaisissa tehtaissa. Tekstiilejä univormuja varten, terästä, ammustarvikkeita, koneistoa, ajoneuvoja, kaikkea sotamateriaalia. Suuri osa siitä oli halvinta hankkia lähimpänä taisteluja olevasta kukistetusta kansakunnasta. Japanilaiset satamat, rautatiet ja tehtaat humisivat amerikkalaisista tilauksista. Sisään virtaava raha oli valtava ja äkillinen ruiske talouteen, joka oli ollut romahduksen partaalla kuukausia aiemmin, ja se meni suoraan raskasteollisuuteen, teräkseen, koneisiin ja laivanrakennukseen, josta tulisi Japanin myöhemmän teollisen voiman perustukset. Siinä on syvä ja epämukava ironia, jota ei pitäisi sileyttää pois. Kansakunta, joka oli juuri hyväksynyt ikuisesti sodasta luopuvan perustuslain, vedettiin ulos taloudellisesta kriisistään sodan kautta, toimittaen aseita ja materiaalia konfliktiin, johon se oli perustuslaillisesti kielletty osallistumasta, hyötyen naapurimaansa tuhoamisesta salmen toisella puolella. Pääministeri Yoshida Shigeru sanotaan kutsuneen Korean sotaa jumalien lahjaksi, ja Japanin talouden kylmältä kannalta tarkasteltuna se todella oli. Sota, joka tuhosi Korean, rakensi Japanin uudelleen. Taantuma kääntyi, ne teollisuuden alat, jotka myöhemmin valloittaisivat maailman, löysivät jalansijansa, ja tulevien vuosikymmenten suuren japanilaisen talousihmeen perusta luotiin ei pieneltä osin tilauksilla, jotka toimitettiin sotaan, johon Japani itse ei taistellut. Perustuslakin perusteella, joka kielsi sen taistelusta. Ja talouden kääntyessä ja kylmän sodan vaatiessa vakaata liittoutunutta Japania oli aika lopettaa miehitys. 8. syyskuuta 1945 10.41 kansakuntaa allekirjoitti San Franciscon rauhansopimuksen ja 28. huhtikuuta 1942 se astui voimaan. 6 vuoden ja 8 kuukauden jälkeen Japani oli jälleen suvereeni kansakunta. Mies avonaisen kaulus yllään oli jo lähtenyt. Presidentti Truman oli kutsumana pois vuotta aiemmin sen jälkeen, kun yhteentörmäys Korean sodan johtamisesta tapahtui. Miehitys yksinkertaisesti päättyi,
ja Japani nousi omille jaloilleen eri maana kuin se, joka oli antautunut tuhkassa. Se ei ollut aivan täydellinen palautuminen. Sopimus palautti suvereniteetin pääsaarille, mutta Ryukyu-saaret, mukaan lukien Okinawa, pysyivät suoran amerikkalaisen hallinnon alla ja pysyisivät siellä vielä 20 vuotta palaamatta japanilaiseen hallintoon ennen 1972. Okinawasta tuli ja on suuressa määrin edelleen valtava amerikkalainen tukikohtakokonaisuus. Uuden liiton loistamaton kääntöpuoli, paikka, johon amerikkalaisen läsnäolon taakka keskitettiin ja pidettiin suurelta osin poissa muun maan silmistä. Uusi Japani oli suvereeni, rauhallinen ja demokraattinen, ja se oli myös pysyvästi sidottu Yhdysvaltoihin sopimuksen ja sen maaperällä olevien tukikohtien kautta nuorempana kumppanina Yhdysvaltain Tyynenmeren turvallisuusjärjestelmässä. Itsenäisyys tuli sitoumuksineen, ja jotkut noista sitoumuksista ovat edelleen kiinni tänä päivänä. Mitä tämä siis lopulta oli? Mitä todella tapahtui niinä vuosina suurlähetystön valokuvasta San Franciscon sopimukseen? Jotain ihmeen läheistä ja jotain syvästi kyseenalaistettua, ja molemmat yhtä aikaa. Militaristinen imperiumi, joka oli ollut autoritaarinen koko modernin olemassaolonsa ajan, muutettiin vakaaksi, rauhalliseksi, parlamentaariseksi demokratiaksi, ja muutos piti. Ulkomaalaisten viikossa kirjoittama perustuslaki omaksuttiin, eikä sitä ole koskaan muutettu. Rauhalauseke piti. Naiset äänestivät. Maa siirtyi niille, jotka sitä viljelivät. Jumalasta tuli symboli. Ja lähes ainutlaatuisesti sotilaallisten miehitysten pitkässä, katkerassa historiassa tämä ei jättänyt jälkeensä kapinaliikkeen ja vihanperintöä ja valloittajan lähtemistä odottavaa väestöä, joka voisi purkaa kaiken. Se jätti kestävän demokratian ja läheisen liiton, joka on kestänyt tähän päivään asti. Mitattuna kukistettujen kansakuntien tavallista kohtaloa vastaan, se on poikkeuksellinen tulos. Ja silti. Se pakotettiin, ei valittu. Se muovaantui joka käänteessä amerikkalaisten etujen mukaan, ja nuo edut osoittautuivat muuttuviksi niin, että sama miehitys saattoi vapauttaa vasemmiston yhtenä vuonna ja puhdistaa sen toisena, luvata suurten konglomeraattien hajottamista ja sitten hiljaa antaa niiden selvitä, saarnata vapaata lehdistöä samalla sensuroiden kritiikin itsestään. Hirttää keisarin ministerit samalla säästäen keisarin ja biologisen sodan tiedemiehet. Muutos oli todellinen, ja se oli myös idealismin, pragmatismin ja kylmän sodan välttämättömyyden vyyhti, toimitettuna asetuksella, täynnä ristiriitoja, joita oppikirjat usein silottavat pois. Tässä on syvin asia, jonka tarina jättää meille, ja se on asia, jonka mies avonaisen kaulus yllään, kaikesta turhamaisuudestaan huolimatta, on saattanut todella ymmärtäneen. Et voi todella rakentaa kansakuntaa uudelleen ulkopuolelta, voit kirjoittaa sen perustuslain, jakaa uudelleen sen maan, kirjoittaa uudelleen sen lait, valokuvata sen Jumalan pienenä. Mutta mikään ei kestä, ellei tarpeeksi suuri joukko sisältäpäin päätä pitää uutta asiaa ja tehdä siitä omansa. Syy siihen, miksi Japanin miehitys onnistui siinä, missä niin monet miehitykset epäonnistuvat, ei ole vain se, että amerikkalaiset olivat älykkäitä, vaikka joskus olivatkin. Se on se, että japanilainen kansa, sodan uuvuttamana, väsyneenä militarismiin, joka oli johtanut heidät tuleen, otti pakotetun demokratian, pakotetun perustuslain ja pakotetun rauhan ja valitsi. Niiden jälkeisten vuosikymmenten kuluessa pitää ne. Valloittaja laski perustan. Valloitettu päätti asua talossa. Ja se on lopulta ainoa tapa, jolla kansakunta todella rakennetaan uudelleen. Jos sinulla on perheyhteys tähän tarinaan, isoisä, joka palveli miehitysjoukoissa, tai perhettä Japanissa, joka eli niitä tuhon ja uudelleenrakentamisen vuosia, nälkää ja sitten toipumista, pitäisin kunnia-asiana kuulla siitä kommenteissa. Ja olen utelias siitä, mitä pidät keskeisestä kysymyksestä, koska
Historioitsijat väittelevät siitä edelleen. Kun katsot, mitä Japanille tapahtui, näetkö kansakunnan, jonka valloittaja muutti, vai kansakunnan, joka tilaisuuden saatuaan muutti itse itsensä? Kerro, mitä ajattelet alla? Se on yksi 15. vuosisadan suurimmista kysymyksistä, eikä siihen ole vakiintunutta vastausta.